Let's go. Se kaakkaa, jota lapsena juotiin, tehtiin oikeasta kaakkaojauheesta ja se maistui todella hyvälle. Tää uusi Fazerin aito kaakkao on ihan samanlaista. Kaakkao? Kaakkao? Kahdella koolla vai? Mun mielestä on kaakao. Aivan mahtava legenda. Oikeaa kaakkaojauhetta. Ja meidän lapset pitää siitä kovasti. Äiti, mä lähden nyt! Tuu ensin kaakkaolle. Toi meidän Hessu tykkää, kun se saa sekoittaa tästä ihan itse. Oman makunsa mukaan. Fazerin aidosta kaakaosta. Ai että nää on legenda. Siis mähän en oo todellakaan tätä aikaa elänyt ees ja mä en ollut ennen tätä nähnyt, mutta siis kaakaomainos Maija-Liisa Pehu, eli hästä Ulla Taalas, mä oon ollut paljon ennen salkkaritaikaa tekemässä mainoksia ja tää on yksi niistä. Tää on legendasetti. Sitten onkin vuorossa Jarmo Koski vuonna 1990 Saarioisten mainos. Let's see. Kurkistetaanpa mitä Suomi tänään syö. Ahaa, salaattipäivä. Kevyttä ja herkullista. Mitähän tuolla naapurissa? No täällä nautitaan elämästä. Broileripihviä ja valkosipuliperunat. Jarmo Koski näyttää tässä niin Jarmolta kuin voi olla, vaan muistan hänet, kun hän aloittaa salkkaritalkon. Tämmöisenä mä muistan. Tämä maksalaatikko on koko perheen herkkua. Saarioisten hyvän maun salaisuus on tuoreus, ja se näkyy jo heti päältä. Pakkauksiin on merkitty viimeisen myyntipäivän lisäksi valmistuspäivä. Jokos teillä syödään? Okei, eli nämä on näitä vanhoja mainoksia. Pääsääntöisesti liittyen jotenkin safkaan ruokaa tai jotain tällaista, niin kuin nähtiin Maija-Liisa Pehu, niin kaakaomainos, ja nyt oli Saarioisten. Siinä oli Jarmo Koski ja Saarioisten, ja a.k.a. Seppo Taalasmaa. Nyt ollaan legendan äärellä. Ismo lämmittää saunaa, eli Esko Kovero on mainoksessa, mikä itse asiassa ei ole saunamainos, vaan se on alkoholimainos, mutta siihen liittyy tämä sauna aika hyvin. Ja tämän mä muistan, silloin kun mä olin nuori, tätä tuli paljon mainoksena kesäisin ainakin telkkarista. Tämä on semmoinen nostalginen pläjäys. Laitoin saunan päälle! Ja olutta on! Minä tarjoan! Tämä laatu ei ole ehkä välttämättä kaikista paras, mutta sen ehkä ymmärtää, kun se ei sen niin kuin, näitä on saatu kaivaa varmaan just. Siinä on nuori Esko. Elikkä jos joku ei ymmärtänyt tämän mainoksen kikkaa, niin oli se, että kun hän Esko tuossa avasi niin kuin tölkin, niin sehän kaikus ja kuulus kaikille naapurimökeille, ja sitten kaikki halusi tulla vähän saunomaan. Seuraavana meillä on taas itse asiassa ruokamainos, ja tästä me nähdäänkin, että siellä on nuori Konsta Hietanen. Varmaan sitä aikalailla sitä poikaa Ilves-aikaa luultavasti hänellä, ja että tätä ei ole moni varmasti nähnyt. Tätä mä en edes muista itse. Kunkku tulisi kylään, mitä tarjoaisi? Tätä portin palvikinkkua. Eikö jotain erikoista? Portin palvi on erikoista. Ai niin, kun se on Järvi-Suomessa. Siinä maistuu puhdas, terve luonto ja aito. Nuori Konsta siellä palvikinkkumainoksessa, ai. Kyllä 90-luvun mainokset on kyllä. Herättää nostalgia paljon. Katsotaas vielä kerran. Kylään, mitä tarjoaisi? Tätä portin palvikinkkua. Eikö jotain erikoista? Portin palvi on erikoista. Ai niin, kun se on Järvi-Suomessa. Oi voi. Ja seuraava. Eli ykkönen. Joo. Vaatimattomasti. Ja arvosteluja on tullut hyviä. Sanottiin ensimmäinen tulorooli. 1984 Esko Kovero. Korkeakoulu. Joo. Olet teatteritieteen... Taiteen. Kandi. Teatteritieteen kandi. Taiteen kandi. Taiteen kandi. Teatteritaiteen kandi. Kyllä, aivan oikein. Olen... Mahtoiko Esko tietää tässä vaiheessa vielä, että hänestä tulee koko Suomen yksi tunnetuimpia näyttelijöitä? Ensimmäinen rooli. Esko Kovero palaa kotiin käsissä. Tämä on mun mielestä leipämainos. Mä jotenkin muistan kanssa tämän. Tsekataan tämä. Herra sinun, onko se Kujalan Jaakko? Ja Amerikasta asti. The land of hope and glory. On tainnut Jaakko ja raha kohdata toisensa maailmalle. Joo.
Ja eihän sieltä muutakin käteen kuin känsät. Tämä on muuten pakko olla sitä alkuaikaa, kun salkkarit melkein alkaa. Jos nyt totta puhutaan, niin kaikki meni. Isun perintöä myöre. Se, mikä kiiltelö on tupleeta ja tuo, mikä on pihas, on lainas. Me muuten puhuttiin tästä Esko Koveron haastattelussa, kun hän oli mun vieraana. Joo, no oot pitänyt rehellisyydessä. Tervetuloa takaisin. Oululainen leipä, kyllä. Mä haluan nostaa tämän klipin nyt siitä, kun mä sanoin alussa, että kaikki ei ole ennen salkkareita Salatut elämät -ohjelmaa, vaan tää on Salatut elämät -ohjelman jälkeen, missä Jasper Pääkkönen on Pahat pojat -roolissa. Ja Jasper Pääkkönen, totta kai Salatut elämät oli hänen nousukiito niin kuin suomalaisessa näyttelijäurassa, mutta myös tämän jälkeen se vielä enemmän moimistui ja hän pääsi myös ulkomaille, meni Hollywoodiin ja nyt hän on tehnyt paljon tuhaa siellä. Katsotaan pieni klippi Pahat pojat -elokuvasta, ja missä Jasper Pääkkönen oli roolissa ja veti todella hyvin. Mä lupaan. Minä sä oikein mua pidät? Kyllä mutta saa asiat puhumalla selvittää. Mä muistan tää elokuva tosi hyvin. Vai mitä hätää? Okei. Nähdään huomenna. Nähdään huomenna. Jasper Pääkkönen on kyllä yksi suomalaisia niin kuin, tosi mahtavia näyttelijöitä. Siinä on pojilla vähän pahat mielessä. Sä et kuulemma saa lyödä ketään. No en saa. Kai sä tajut, että sä tuut saamaan kohta todella pahasti turpaa. No kyllä mä tajun. Oi mitä vittu, Timo, auta! Mutta joo, hei, tässä me tosiaan nytten vähän muisteltiin, että mitä salkkarit näyttelijät ovat ennen Salatut elämät -pestiään niin kuin tehneet, missä he ovat voineet näkyä niin kuin mainoksissa suurin osa. Näitä olisi paljon enemmän, mä tiedän sen, mutta nyt käytiin lyhyesti vaan läpi näitä muutamia, mitkä oli ehkä itselleen henkilökohtaisesti lemppareita. Hei, tykätkää videosta, jos haluatte tällaisia lisää, ja voin sanoa, että lisää kaiken näköistä setti on tulossa. Seuraava video, morjes!